Hidas vaihe ja Alesi poimii sieltä tallitoverinsa, joka pyöräyttää. Pyörähtää. Siinä oli Petro Ninis. Petro Ninis, joka yritti pitää Alesia selkänsä takana. Ja Alesi siinä menee sitten pitkäksi. Näin. Eli Petro Ninis aiheutti jo Johnny Herbertin keskeytyksiä. Siinä hän oli aiheuttaa myöskin Jean Alesin keskeytyksiä. Sieltä tulee nyt sitten tämä kolmikko Villeneuve. Hän on seitsemäntenä ja hänen takanaan Salo kahdeksantena, Verstappen yhdeksäntenä. Hyvä tilanne vielä.